Tervetuloa kaikille. Mun nimeni on Jussi Mäntylahti ja tällä videolla me käsitellään Orossa hyvin ajankohtaista aihetta, eli toisin sanoen, miten me pystytään ottamaan inventaario Excelin avuksi käyttäen Oroseen sisälle. Orossa itsessään on aika hyvä tuota inventaariotyökalu, ja varsinkin jos me käyttää jotain viivakoodilukia, niin siinä vaiheessa tämä on aika helppoa, että tämä viivakoodin inventaarion ottaminen se viivakoodilukia käyttäessä. Mutta on olemassa useita niin kuin tahoja, jotka haluaa käyttää mieluummin Exceliä, koska se on vanha perinteinen tapa. Ja tämän Excel-tiedoston lataaminen Odooseen ei ole välttämättä ihan niin kuin helppoa, joten on parempi, että tämä katsotaan niin kuin, ohjeiden kerran, että miten tämä oikein niin kuin tehdään. Ja tällä videolla mä kerron ensin teille hieman periaatteista tästä, ja sitten mä näytän tänne asian käytännössä. Niin laitetaanpas päälle näytön jako tuosta. Noin. Ja sitten otetaan sitten esitysjakoon kanssa. Eli toisin sanoen, tässä on meidän skenaario. Me ollaan tehty tähän Odooseen kaksi kappaletta niin kuin perustuotteita. Ja sitten me ollaan tehty Exceli, jossa me ollaan katsottu, että me ollaan näitä laskettu. Ja tätä ruvetaan lataamaan Odooseen. Nyt, jos meillä on tämä ensimmäinen kerta, kun me tehdään inventaariota, niin tämä onnistuu ihan hyvin. Tämä pystyy lataamaan Odooseen sisälle ja kaikki näyttää niin kuin menevän kunnossa. Ongelma tulee se, että siinä vaiheessa, kun me lähdetään tätä lataamaan niin kuin toistamiseen, niin tämä itse asiassa rupeaa lisäämään näitä määriä sillä tavalla, että tuohon testi ykkösen tuotteeseen tulee 10 plus 10 plus 10 plus 10 aina jokaisen latauskerralla. Testi kakkosen tulee 20, 20, 20. Ja tämä ei ole todellakaan se, mitä tässä niin kuin halutaan. Miksi tämä johtuu? Niin tämä johtuu siitä, että tämä Odon inventaarion ottaminen toimii sillä tavalla, että tänne pitää ladata, tänne itse asiassa ei tarvitse ladata niin kuin tuotteita, jos ne löytyy täältä inventaarion ottotaulukosta jo, vaan tänne pitää ladata näiden tuotteiden inventaarion ottamisen tietokanta entry. Ja tämä onkin se vaikea juttu. Eli jos olette ikinä ottanut Odossa niin kuin eksportti ja importti, niin siinä on olemassa sellainen kuin database external ID, joka tarkoittaa sitä, että se on sen tuotteen tai muun vastaavan niin kuin Odossa olevan olion tietokantaviittaus. Ja näin tämä inventaario toimii kanssa. Eli toisin sanoen, tähän pitää pystyä lisäämään Odoon oman inventaarioon rivin tietokantaviittaus. Ja miten se tapahtuu, niin mä näytän sen kohta, mutta kun me ollaan saatu nämä tuotteet tänne, niin siinä vaiheessa me pystytään näitä tuotteita niin kuin lisäämään sillä tavalla, että me otetaan sinne nämä tuotteet, kun ne on olemassa tässä inventaariolistassa, ja sitten me imuroidaan ne sisään tällä Excelillä, ja me valitaan sieltä pelkästään tämä inventory quantity, joka on sama kuin tuo counted quantity välilehti. Anteeksi, Sarak. Tässä inventaarion niin kun lataamisessa voi tulla useita tällaisia niin kun, tulla omituisia virheitä, ja yleisin niistä on tällainen kuin, että quant editing is restricted, you can't do this operation at multiple rows. Niin se, mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että tähän yritetään ladata tietokantaviittausta, joka itse asiassa viittaa useampaan kohdepaikkaan tai useampaan tuotteeseen. Ja se ei ole se, niin kuin se Odoo ei tue tätä. Mä näytän kohtapuoliin, mitä tapahtuu sitten Odoosassa varastossa tämä asia. Mutta tämä tapahtuu siis sillä tavalla, että meidän pitää ottaa tämä external ID, joka tarkoittaa se, että se on sama kuin tämä rivi, jota me ollaan tässä laskemassa. Sitten counted quantity, ei tuote ID:tä, ja sitten inventaariopäivä voidaan ottaa mukaan tai olla ottamatta. Se ei haittaa siihen mitään. Tämä inventaariopäivä on muuten sellainen, että se joskus ihmisiltä on, niin kuin, tulee kysymykseen, mikä tämä oikein on, niin selitetäänpä tämäkin nyt. Tämä inventaariopäivä tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että milloin tämän tuotteen suunniteltu seuraava inventaario on tarkoitus ottaa.
Eli onko se vuosittain laskettava, kuukausittain laskettava vai mikä, niin sen perusteella siihen lasketaan niin toi suunniteltu inventaarion ottamisen päivä, joka on scheduled date. Toi scheduled date siis ei tarkoita sitä, että me ollaan laskemassa inventaariota, joka tulisi voimaan vasta tiettynä päivänä. Tällainenkin harhakuvitelma tässä on ollut. Ei, inventaarit tulee voimaan saman tien, kun ne on otettu. Mutta ja schedule date tarkoittaa vain se, että milloin se on suunniteltu seuraavan kerran inventoitavaksi. Okei, tämä on siis se perusperiaate. Ongelma on siinä, että millä tavalla me sitten toimitaan, jos me halutaan ottaa tähän mukaan niin myös uusia tuotteita, joille ei ole olemassa niin, vielä tai inventaarioriviä täällä. Niin miten siinä, niin se toimintatapa, että tässä on pikkasen hassu. Se on nimittäin sillä tavalla, että jos me halutaan ladata nämä tuotteet Excelistä, niin meidän pitää ensin tehdä oma Excelinsä, missä näiden tuotteiden saldoksi on määritelty nolla. Ja sen jälkeen nämä tuotteet, kun ne on vedetty nollatuotteina, niin ei saada poistua tästä niin kuin inventaarion näkymästä, vaan sen jälkeen pitää ottaa eksportti tästä inventaarista, mitä me ollaan ottamassa. Sitten me muokataan oikeat määrät niihin, ja sitten me importataan se. Ja vielä viimeisenä usealla varastolla, eli mitä sitten, jos meillä on samaa tuotetta mahdollisesti useassa varastossa, niin siinä tapauksessa, mitä meidän täytyy tehdä, niin meidän täytyy tehdä niin, että me valmistellaan tämä nolla Exceli, joka on tyhjä, imuroidaan se tuonne sisään, ei poisteta tästä, otetaan eksportti, muokataan sitä ja sitten imastetaan sisään, kuitenkaan ilman tätä location ID:tä. Kuulosti ehkä vähän monimutkaiselta, mutta mennään katsomaan käytännössä, miltä tämä homma näyttää. Eli mulla on tässä vielä sen verran kerrottakoon, että tämä on sitten, niin kun, tämä toimii eri tavalla Odoo 17. Odoo 15 tämä toimii näin, Odoo 16 tämä toimii näin, mutta Odoo 17 asia toimii eri tavalla, että ei kannata ruveta ihmettelemään, että jos siellä on olemassa niin kuin vähän eri logiikkaa. Palataan siihen 17 myöhemmin. Mutta joo, eli nyt mulla on tässä Odoo, mennään katsomaan inventaariota, mulla on täällä aloittanut äsken varmuuskopiosta. Pitää palauttaa varmuuskopio. Mä olin tehnyt tästä niin kuin sellaisen varmuuskopion, mikä mä olin valmistellut tuotteet ja sitten mä tein testejä, niin sen takia tässä haluan päästä niin kuin nollatilanteeseen. Me voidaan katsoa se niitä valmistelu Exceleitä sillä välin. Eli mulla on olemassa tässä tällainen Excel, joka on tämä ihan meidän normaali niin kuin tuote. Meillä on T1 ja T2, ja mä haluan, että niihin tulee 10-20 tuotetta kumpaakin. Ja sitten mulla on olemassa täällä tämä Exceli 1, joka on sitten niin kuin, uusia tuotteita. Katsotaan sekin tässä puolin kohta. Ja nyt me Odooseen päästäänkin sisään. Alright. No niin, nyt ei ole useampaa verhaussia tässä näin. Eli meillä on kaksi tuotetta. Meillä on testi ykkönen ja testi kakkonen, nolla tuotetta kummassakin niin kuin, täällä. Joten lähdetään ottamaan nyt tästä niin, inventory adjustmenttia. Ja me nähdään, että täällä ei ole mitään. Me halutaan ladata tämä Exceli tänne, niin mä otan tämän Upload File, otan tuon Example 1 tuosta, näytetään se tuossa rulla vielä samaan aikaan. Eli tämä oli tämä, mikä näyttää tältä. Ja nyt mun itse asiassa pitää laittaa tämä tuoten nimi tähän näin. Eli otetaan tuosta tuoten nimi, se on Product. Niminen kenttä. Kokeillaan testata tätä näin. Ja nyt kaikki näyttää olevan validia. Eli importataan tämä.
Okei, ja sitten pitää muistaa painaa tämä Apply All. Itse asiassa, jos täällä näkyy tuonne Apply All, niin kansi joku, niin kun, niin se tarkoittaa sitä, että teillä on vanhoja tuoteadjustmentteja tekemättä. Eli ne kannattaa sitten niin kun, sieltä siivota pois, että ne ei häiritse tätä asiaa. Eli valitaan ne, ja sitten niin kun Apply All tai Clear All. Eli tuosta Apply. Ja sitten Inventory Quantity on tuossa, ja sitten kun mennään katsomaan tuotteita, niin sitten löytyy tuote 1 ja tuote 2. Jos on 10 kappaletta ja 20 kappaletta, ihan niin kuin me haluttiin. Mutta mennäänpä tekemään tämä temppu, sama temppu uudestaan. Otetaan täältä Import Records. Ja nyt sitten testi ja importti. Apply All. Noin. Ja sitten mennään katsomaan meidän tuotteita. Niin yhtäkkiä meillä onkin tässä 20 tuotetta ja 40 tuotetta. Eli toisin sanoen, jos tällä tavalla tekee tätä Excelin importtia, niin nyt näitä tuotteita lisääntyy tänne 20 ja 40 kappaletta, joka ei ole se, mitä me halutaan tässä tehtäväksi, jos näyttää se vielä kertaalleen. Eli tuosta ladataan tämä tuote Exceli. Niin nyt tämä menee ihan päin hunkia. Ei meillä ollut tuollaisia lukuja ollenkaan tuossa Excelissä. Okei, eli toisin sanoen, miten tämä sitten niin pitää tehdä? Nyt jos meillä on, otetaan se helppo tapaus ensin. Eli meillä on nämä niin tuotteet, mitä me halutaan tästä, niin kuin, tästä tehdä. Otetaan tuosta. Action, export. Sitten pitää muistaa täpätä tämä. Aivan tuo update product, data, import compatible export. Assign to voidaan poistaa sieltä, mutta muuten counted, quantity, product ja schedule date voi olla paikalla. Sitten sanotaan exportti. Sitten tulee Exceli. Avataan se Exceli. Ja nyt me nähdään tässä Excelissä. Niin täältä Excelistä löytyy tämä. Tämä on se tietokantakenttä. Niin tämä vastaa nyt itse asiassa tätä rivikenttää, että me ollaan muuttamassa tätä näin. Eli toisin sanoen, nyt jos me tähän laitetaan niin kuin vaikka 11 ja 22 näitä, tallennetaan, suljetaan pois. Ja nyt ennen kuin poistutaan tästä, niin otetaan nyt favorites, import records, upload file, stop quantity. Ja nyt otetaan pois tämä product. Testi. Kaikki näyttää olevan kunnolla. Ja nyt kun importataan Apply All, niin nyt meillä on täällä se määrä, mitä me siihen niin kuin haluttiin, 11 ja 22. Katsotaan vielä täältä tuotteet. Jep, 11 ja 22. All right, jatketaan nyt sitten niin tästä sillä tavalla, että mennään katsomaan millä tavalla tämä sama asia toimii, jos me vaikka lisätään uusi tuote. Eli lisätään tänne nyt tuote testi 3. Test 3, teen 3. Ja nyt, kun me tehdään tekemään inventory adjustmenttia, niin me nähdään, että tätä tuotetta ei olekaan täällä. Eli toisin sanoen, me ei pystytä niin kuin tekemään tästä tuotteesta. Me ei pysty lataamaan tähän niin kuin inventory adjustmenttiin tähän tuotteelle, koska me ei nähdä sitä tässä inventaario-rivissä. Niin miten me saadaan sitä tähän inventaario-riviin? Tähän on olemassa kaksi tapaa. Ensimmäinen tapa on se, että me yksinkertaisesti tehdään se sinne. Noin. Me tehdään toi, ja nyt kun meillä on tämä rivi tässä, ennen kuin voidaan painaa Applyta tässä vaiheessa, niin nyt me nähdään se, että tästä löytyy tämä tuote niin kuin tästä samalta riviltä. Niin nyt me pystytään ottamaan tästä inventaario export. Ja otetaan tuosta niin kuin export, samanlainen juttu tuolta. Pitää muistaa täpätä aivan tuo update product data, export.
Tämä johtuu siitä, että mä tein tämän tuotteen ja mä painoin applyta siitä. Eli onko tuote olemassa testi 3? On, mutta se on nollarivi, joo. Ja se pitää tehdä niin, että se otetaan inventory adjustmentti sitten tuosta testi 3. Ja nyt meidän pitäisi päästä tekemään tämä näin. Jep, nyt me saadaan se tehtyä. Okei, nyt se löytyy testi 3 kanssa. Eli ei saanut painaa applyta vielä tuossa vaiheessa. Otetaan nyt sinne 111, 22, 3, tallennus. Ja me nähdään nyt näissä niin omat tietokantarivit. Tämä siis, tämä tietokanta-ID on tämän nyt tehtävän inventaarion ID, ei product-ID, vaan tämän inventaarion, tämän lokaation nyt tehtävän niin inventaario-ID. All right, nyt voidaan sulkea toi favorites, import records, upload file, tuolta. Ja sitten nyt pitää ottaa pois tämä product-koodi. Toikin voidaan ottaa pois. Pelkästään siis external ID on tärkein olla siellä, ja schedule date saattaa olla siellä. Ja sitten import, ja nyt voidaan painaa apply-oa. Ja nyt me nähdään se, että nyt meillä tuli nämä tuotteet tänne näin. Okei, tämä on, ja mennään katsomaan tuotteista. Tämä, niin nyt se löytyy 11.22.233. Okei, tämä, että näitä käsi lisätään tänne, niin tämä ei ole kovin näppärä tapa siinä vaiheessa, jos meillä on sitten useita kymmeniä tai satoja tuotteita. Niin millä tavalla me nämä nyt sitten tehdään? No sanotaan näin, että meillä on vaikka tuote 4. Nämä tuotteet pitää tietenkin ensin tehdä. Test 4. Tehdään tänne. Nämä muuten kaikki pitää olla sitten muotoa storable product, eli varastotuote, koska palvelua ei voi inventoida. Sitten tehdään tuonne test 5. Jep, eli mä nyt tein nämä tuotteet, ja sitten mä oon tehnyt tänne valmistelut tästä niin kuin tällaisen Excel, jossa mä oon niin kuin nelosta ja vitosta pelkästään näitä tuotteita. Ja huomatkaa se, että mä otan näiden countit quantity määriksi 0. Minkä takia näin? Selviää tästä. Eli nyt mennään tänne inventory adjustmentteihin. Me nähdään, että täällä ei ole niin kuin nelosta tai vitosta. Nyt me importataan tämä meidän vain neljät viidet sisältävä tuote. Ja nyt tämä itse asiassa vastaa sitä niin kuin ensimmäistä tapausta. Eli me ollaan tuomassa niin kuin alkuperäinen se inventaario. Eli nyt meillä pitää itse asiassa tämä produkti pitää olla täällä, counted quantity ja location pitää olla myös paikalla. Otetaan sisään. Hei, location ei saa olla paikalla, joo. Jep. Eli produkti, counted quantity päällä. Import. Ja nyt me nähdään se, että nyt täältä niin kuin tulee tämä nollatuote. Ja nyt me pystytään ottaa tästä niin kuin tämä tietokantakenttä sisältävä exportti, eli tuosta noin favorites, sorry, action export, I want to update, export, save, quantity mukana. Ja nyt me nähdään tästä, että nyt tässä on Excelissä niin kuin kaikki nämä tuotteet, jolla tavalla tämä toimii, eli laitetaan siitä nyt vaikka 1001, 1000, 2003, tuolta 1000, noin. Nyt siinä on niin kuin oikeat tuotteiden määrät. Suljetaan tämä, favorites, imports, upload file, kontti 3. Ja nyt pitää ottaa sitten tämä tuote pois tästä. Ja tuonkin voi ottaa pois tästä häiritsemisen. Oleellista on se, että se on external ID ja counted quantity. Testataan ja importtia. Ja nyt tuli kaikki. Ja sitten otetaan apply all. Näin. Eli nyt meillä on oikea määrä tuotteita, jotka on tässä näin. Okei, no entä sitten, jos meillä on useita varastoja? No pistetäänpä tässä päälle niin se useampi varasto. Niin täältä luodaan nyt vaikka tänne sellainen kuin Helsinki Warehouse.
Ja sitten me halutaan niin kuin nyt tehdä tästä niin kuin Helsinki Bar & Housesta kanssa tähän inventaarioon, koska nyt meillä ei ole täällä niin kuin tuotteissa, jos mennään katsomaan testi ykköstä, niin on handy näyttää, niin kuin, että VH-stokissa on, mutta Helsingin stokissa ei ole yhtään mitään. Eli nyt tästä niin otetaan, mä oon valmistellut tänne tällaisen oman Excelinsä, joka itse asiassa pitää muuttaa tuosta noin, että se on kaksi. Okei. Eli me tehdään tismalleen sama temppu kuin äskenkin, mutta sillä erolla, että me lisätään, että me oltaisiin lisäämässä niin kuin nolla uusia tuotteita, jolloin nolla rivi, niin me lisätään uusia tuotteita tähän uuteen sijaintipaikkaan, varastoon, jossa näillä on nolla saldo. Eli imastaanpa tämä tuonne sisälle. Eli otetaan täältä inventory adjustment, favorite import records, upload file. Ja nyt pitää katsoa se, että tämä lokaatio on asetettu. Countit, quantity on asetettu, tuote on asetettu. Testataan. Import. Hyvin meni. Nyt me nähdään se, että nyt meillä löytyy tästä niin kuin VH-stokki ja sitten on Helsinki-stokki kanssa. Jolloin nyt me pystytään ottaa tästä kaikki valittuna. Favorite, action, export, tietokanta mukaan. Ja nyt sitten pitää katsoa, että tästä, tämä location on sellainen temppu, että se kannattaa olla mukana. Ihan näytän hetken päästä, minkä takia. Eli otetaan tästä niin kuin nyt eksportti. Noin. Ja minkä takia me otettiin tähän nyt niin kuin tämä varaston eksportti mukaan, niin se johtuu siitä, että me halutaan nyt itse asiassa ottaa tänne mukaan vain näiden Helsingin varastojen stokki. Eli me tehdään nyt niin, että asetetaan Helsingin varastoon näille 10 tonni kaikkiin näihin tuotteisiin varastosaldoa. Ja sitten nyt me voitaisiin poistaa täältä itse asiassa nämä VH-stokki saldot. Niin poistetaanpa ne yhtä lukuun ottamatta kaikki. Ja soitetaan siihen yksi. Anna viisi, kun se on testi vitonen. Tallennetaan tämä. Suljetaan. Close. Favorites. Imports. Ja nyt pitää muistaa se semmoinen temppu tehdä. Jos me nyt lähdetään tätä imuroimaan, niin näillä asetuksilla. Niin painetaan testiä, niin siinä vaiheessa päästään tähän ihmeeseen virheilmoitukseen tästä Quant Edition is restricted, you can do this operation on multiple rows. Niin tämä johtuu siitä, että me ollaan asetettu tämä location-kenttä. Tämä pitää ottaa pois, ja muistaakseni, joo, tämä produkti pitää ottaa myös pois. Joo, eli sekä location ID että product ID pois. Mistä tämä sitten tunnistaa, että nämä on menossa oikeaan paikkaan, niin tunnistaa siitä, että tämä on se tietokantarivi, niin tämä tietokantarivi sisältää nämä tämän paikkatiedot. Eli kun me ollaan tekemässä inventaariota tuohon äskeiseen niin kuin tietokantatauluun, niin siihen tulee tämän inventaarion yksilöivät tiedot. Nyt pitäisi mennä lävitse. Importtia. Apply all. Noniin. Ja nyt menikin ihan oikein lävitse. Eli nyt me nähdään se, että kuinka paljon täällä on niinku stokkia. Niin täällä näille Helsingin varastopaikoille tuli 10 000 kappaletta. Nämä, mitkä mä poistin. Mähän poistin äsken tästä näin 1, 2, 3, 4 tähän VH-stokista. Eli mä en koskenut niihin. Niihin jäi tämä 1, 2, 3, 4, 5. Ja sitten tämä stokki vitonen näyttäisi toi nyt vielä minkä mä höplinissä tiedossa, no ei väliä. Mutta nämä luvut, näette kaikki, että nämä mä täällä laitoin päälle.
Eli nyt meillä on nämä arvot oikein tässä. Eli täältä voidaan katsoa tuotteita. Testi 1 löytyy 10 000, anteeksi, 11 000 yksi kappale, ja mennään katsoa on handia. Ja nyt se on niin kun, nyt se löytyy varastosta oikein. Alright. Tämä oli pikkasen tekninen ja monimutkainen oppitunti, mutta näin tapahtuu Odossa tuon varaston arvon päivittäminen Excelillä. Ei ihan niin kuin jokapäiväinen homma ja voi olla vähän vaikea tekninen, mutta näin asia ratkeaa. Kiitoksia mielenkiinnosta.